Lapin reissu nytte taputeltu ja käsitelty ja oikein mukava reissu olikin. Niin kuin sanoin siinä edellisen videon lopussa, niin tällä videolla sitten vähän jotain erilaista. Nimittäin meikäläinen haki tuossa uuteen metätysseuraan jäseneksi ja sinne koejäseneksi pääsinkin. Ja nyt ollaan tässä Miikan kanssa matkalla sinne ja lähdetään vähän kahtomaan, että minkälaista maastoja, minkälainen ylipäätään se paikka on. Kontissa on, no Asterixin pylly tuosta näkyykin, niin Asterix ja Sulo, molemmat tyrkettiin tonne konttiin ja ihan hyvin on näyttää tuolla viihtyvän keskellä, niin koirat sitten mukana. Asterix taas harjoitusmielessä ja Sulo sitten pääsee tosi toimiin. Mutta joo, eipä kai siinä pidemmittä puhetta, niin lähdetään köyhän miehen Lappiin. Fiilistelyn vuoksi ottaa reppukantaa. Mitä aion tehdä? Vitsi voi sanoa, että eilen pikkusen mennessä olta jo hermot ylistymään illalla kuin asetta puhistelemaan. Mennä muuten Lapin reissun jälkeen itse puhista. No minä puhistin eilen ja sitten tein semmoisen jutun, että otin tuossa tuo irti ja otin tämän konnesun täältä näin. No, siinä oli yksi, kun en niin hyvin tunne tuota koneisen toimintaa, niin siinä oli yksi kenttä semmoinen vipu oli vähän niin kuin väärässä asennossa. Niin, en mennyt saada takaa. Joku varmaan 20 minuuttia vielä puoli tuntia, niin sohrasin sitä mikään tässä. Me mennä siihen laittaa sen viesti, että lähetä. Ja sillä lailla, että nyt annahan minä tunkua, että mä sen assen. Sitten se on vielä silleen, että kun se on paitavallan kassan, niin sitten niin tämä esimerkiksi. Niin tää ei niinku liikkunut vielä ennen kuin tavallaan laitat lukoja veittaaksi, niin sit se vasta niinku oli normaali toiminnassa niin vähän. Mites tässä nyt tuuli? Sulla ei oo mitään. Loot. Ei tee tuule ollenkaan. Sulla on nyt koppelo. Se on järkyttävän kokoinen koppelo. Joo. Hirven kokoinen suunnilla. No niin. Se voi olla siinä suon toisella laajalla. Niin varmaan on. Yleensä rykelmissä kasvaa, kun yhden näkkeli kattoo ympärille näkkeli. Niin, nää on tommosia siis kovea. Kato siis tämmönen, nää on niinku suppila. Siis tommonen kolo on tuossa. Tää on kanta. Sitten tää on se, missä saattaa helposti sekoittaa. No niitä me just katoa, että siinäkin niitä on. Mutta nää on niin tässä huomaa tää ero. Tässä on kato tämmönen puna. Tää on joku, varmaan se joku seitikki, myrkkysi.
Jäikö? Monta niitä lähti? Tuosta nimittäin tuonne lensi joku. Missäs me nyt ollaan? Tuolla. Onko se? Vai mennä sitten taas vielä niinku tuota jatkaa, mitä tultiinkin eteenpäin, niinku tuon vai tuota kautta. Niin tää toinen menee tuolla ja toinen tuolla. Niin, sekin on mahdollista. Vierranna saat valita. Mä menen tuolla. Mene sieltä. Vitsi! Joo, ja sitten viimeinen etappi. Viimeinen etappi on näkynyt teertä mehtoa. Nyt koitetta saa tälle härvälle vähän kokemusta tuosta juoksemisesta. Tässä vähän miettii, kun tuommoista paikasta metosta ampuu ohi, että mikä siinä on, mutta tässä kävelessä joutin mietiskellä, että veikkaanpa, että kun katson nyt videolta, niin jää aika raakasti jälkeen se minun laukkas, mutta siinähän se näkyy sitten, kun videolta kahtoo. Muutenkin vähän tuo ampuminen tuntuu minusta henkimaailman juttuja, että pitäisi olla semmoinen kevyt mieli ja huoleton olo, niin silloin se tuntuu sattuvan. Nyt on vähän ressiä ollut, niin ehkä sen takia ei ole pari viime kutia osunut, mutta katsotaanhan, että jospa sitä saataisiin Asterixille tilanne. Tule! Mulla olisi ollut tosi hyvällä paikalla, mutta siellä olit siellä taustalla. Missä sä oot? Täällä tuolla. Joo. Täällä lintuja on ollut kyllä kivasti. Hankala oli kyllä tuo, kun se meni niinku ihan poikittain, kun niin oli sen verran kaukana, ihan täyttä vauhtia. Mulla oli siis, tuommoista näet mitä tuossa on, tommonen hyvä väli. Hyppäs niinku tuosta, mut meidän välistä suoraan, sit ois niinku ihan perään päässyt. Mut sit miettä, kun se oot tuolla, niin en ota pienintäkään riskiä. Että joo. En edes nostanut asetta. Siinä alkupuolella mekki osin, niin kun se oli paljon niin lähempänä, niin se meni niin tuonne metän puolelle. Joo, eipä sitä alkupuolella, kun sitten se sitä ampunut minua. Niin on, kyllä me niin sen verran aikuisin sinne. No hyvä, että sen verran.
Sullahan seiso tässä tän kaistalleen tuolla toisella päällä. En tiedä, huomasit siihen. Näemme sitten semmosen häntä viittasi ihan hulluna, että tämän jälkeen. Joo, se löysi. Se oli siinä ihan minun eessä. Olisiko juossut tuo, tuohon? Tuota, autappa me mennä tuohon metään puolelle. Niin. No niin, eipä tuota saatu kuitenkaan Asterixille enää tuossa loppuun semmoista tilannetta, mitä olisi toivonut. Mutta saipahan poika taas juosta. Ja aina se vähän paremmalta näyttää, että pikkusen luovit pidenee ja pikkusen vähemmän kanniskellaan keppejä. Että aika ja mehtä, niin kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Mutta ennen kaikkea hyvältä näytti tämä köyhän miehen Lappi. Lintuja on ja maastot näyttäisi olevan suhteellisen jees. Ja luulenpa kyllä, että täällä tullaan käymään me täällä jatkossakin. Mut joo, eipä siinä. Kiitoksia, kun olit mukana tämän videon verran ja kerran ja se on moro!